No, por eso kuulu se polokanta, ei jalkani pohti kutti. Ievan äiti se tyttö se vahti, vaan kyllähän Ieva se julkka. Sillä ei mätä sillan kiellä, haittaa kummaa tanssimella hiasta laitaa. Sakkeli, siellä oli listiä soitoi ja lakeen sain minä kerran sykkyteen. Otti komentini ämmä se riitel ja Ieva jo alakon nykyteen. Minä sanon Ievalle mitäpä se haittaa laskella vielä hila hiasta laitaa. Sali vili hipputtu kutta puteet pyttipput hiljalle. Nuorille sanoi jota tukkee suusien ruppesi selvästä koomaan. Terveenä pääsetku korjoo luusia määt sitä nurjuus makkoomaan saa. Ei tätä paikoo hellyys haittakoa niva ja hukkii lajiasta laitaa. Sali vili hiljalle. Sen minä sanoin, jota purra mitä ei mua niin voi mielestä. Suot mennä ite vaikka lännestä, ittävä minä en luo mielestä. Sillä ei tätä toikaa käynyt, saittaa sillä kun tässä siilä hiljasta laitaan. Sali vili hippu, tuttu, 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 tuttu